Veikko, Veikko, Puumipappa. Isä sanoo, että tämä on melkein katastrofi. Ei kai sentään. Oli ihan turhaa hommaa. On niin kova, krapula, etten pysty edes ajattelemaan. No. Eihän meri kuivu ikinä. Tomppeli, minne kalat menisivät? It's good! Mitä nuo ovat? Nouskaa ylös! Yritätkö väittää, että siemenet ovat jo itän? Muumilaakso on jälleen kerran oikea raar. Oivallinen menilallinen menilen villallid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 
Amerikan kansallislaulu. Mamma somari, ojennan sinulle kim. Ilo kuulelu ja harvinaisia kukkia. Sinäkö taas? Anna meidän olla rauhassa. Minä olen keksinyt loistoajatuksen. Lähetän sinulle kaavakkeen numero 334. Kiitokseksi poliisin avustamisesta. Mä vihaan poliiseja! Poliisit on mun! Hei sitten! If tomorrow was in such a long time. Tyhmyri! Voi juma, vitusti sieniä. Saamme syödä koko viikon sieniä. Tätä sientä minä en ole ennen nähnytkään. Kiinalainen taikatatti. Tätä sientä minä en ole ennen nähnytkään. Mamma, mitä tämä tarkoittaa? Miksi sinä nukut täällä? Yläkerran jätkä. All you have to do is bang. Eris kummallista. So if you feel like I feel, let me hear you say. Paperi loppui jo. Muumipeikko, lähdetään kotiin. Kotimatka kesti kauan. Oikein valtava purjelaiva. Ei se ole oikea laiva. Mitä tarkoitat? Sitä, että... Ei se ole oikea laiva. Tuuska Muikkunen, voisitko katsoa? Vatsallani liikkuu varmasti joku... No eikä liiku. Hello my baby, hello my honey, hello my ragtime girl.